käperry ihan pieneksi mykkyräksi lattialle. Purista kädet itsesi ympärille ja laita pääkin ihan piiloon. Kuuntele omaa hengitystäsi. Nyt olet pieni, tiivis siemen. Sisälläsi on valtava voima ja uusi elämä. Sisälläsi on uusi kasvi. Nyt siemen tuntee, kuinka maa alkaa lämmetä ympärillä. Ja pienet vesipurot kutittelevat sormiasi ja varpaitasi. Sormesi ja varpaasi alkavat liikkua hiljalleen. Lämpö ja vesi liikuttavat jo käsiäsi suoriksi. Ja nyt ne nostavat selkäsi ylös suoraan. Toinen kätesi nousee ylös ja se ojentelee itseään eri suuntiin. Sillä siemenen kuori aukeaa ja sen sisältä nousee ensimmäinen pieni, vihreä hentovarsi. Auringon valo tarttuu sormiisi. Ja niistä se leviää alemmas. Alemmas, alemmas. Nyt voit nousta jo polviesi varaan. Siemenestä ei ole paljoa jäljellä. Sillä olet aloittanut muutoksen kasviksi. Auringon lämpö ja puhdas vesi ja valo nostavat sinut ylös, seisomaan. Kasvin kaikki osat alkavat kasvaa ja ojentautua kohti taivasta, valoa ja pian alkavaa pikkusadetta. Nyt ensimmäiset pienet sadepisarat osuvat lehdillesi. Kätesi värähtelevät, kun lehdet liikkuvat sateen rummuttaessa niitä vasten. Raikas sade saa kasvin kasvamaan iloisesti. Se suorastaan pyörähtelee ilosta, kun vesi ravitsee sitä. Sade taukoaa ja aurinko tulee esiin. Kasvi huojuu tyytyväisenä lämpimässä raikkaassa ilmassa. Nyt olet kasvanut täyteen mittaasi ja oksallesi on ilmestynyt pieni kukka. Kukka aukeaa ja levittää ihanaa tuoksuaan ja kaunista väriään kaikkialle. Pieni mehiläinen laskeutuu kukkaan ja imee siitä mettä. Kasvi nauraa. Nyt kukkasi alkaa muuttaa muotoaan. Se muuttuu ja muokkautuu. Ja siitä syntyy ihmeellinen uusi hedelmä. Hedelmä roikkuu kasvin oksalla, kypsänä, maukkaana ja kutsuvana. Näytä kaikille, miten ihmeellinen hedelmä sinussa kasvoi.